sitä aloittaisi. Siellä on soitettu humpasta heviä ja käyty kirkossa soittamassa ja sitten on Ranskan maalla vedetty black metallia niin, että otsanahka on soinut. Ja siihen mahtuu monenmoista. Kaikki lähti yhdestä puhelinsoitosta, niin kuin ne yleensä lähtee Lavirannan. Janne soitteli ja kyseli kiinnostusta tällaiseen produktioon ja jopa siinä ehtoina oli, että Laviranta ei lähde sitä toteuttaa, eli minä olen mukana ja se oli aikamoinen ukasi. No kyllä, sehän on se ensimmäinen sanonta, mikä mä sanon puhelimessa, että pyydettiin tätä niin kuin meininkiä ja minusta älkää nyt minua ottako, mutta kyllä mä sitten toisaaltahan mä sanoinkin, että no totta kai mä oon tulossa, mutta se oli oikeastaan, voin sanoa, että se on ehkä paras elämys tällä hetkellä soitanollisesti. Kurialaista meininkiä ja näillä käsillä voi tehdä muutakin kuin pyyhkiä autoa pölystä esimerkiksi. Muutaman kappaleen tunsin sillä tavalla nimeltä ja jopa jotakin inhosin alun perin, mutta niin projektin kautta se on tullut tutummaksi ja sitä on alkanut ymmärtää vähän enemmän, että mikä siinä on ollut pointti tässä jutussa. Että oma musiikkimaku alun perin on liikkunut enemmän sillä metallisella hevimmällä suunnalla ja kyllä se nyt ymmärtää sitten, että minkä takia bändit on Pink Floydista ammentanut sinnekin suuntaan. 2011 oli sellainen, voisiko sanoa tähän verrattavissa sellainen pioneerikokeilu oikeastaan, että silloin varmaan oltiin koko porukka noviseja niin kuin tietyllä tavalla, vaikka on monella kilometriä aika paljonkin takana näissä soittohommissa ollut. Mutta varmaan aika harva tällaisessa mittakaavassa sitä toteuttanut tai tällaisella formaatilla. 2011 oli erittäin loistava meininki. Jännitys oli katossa 20 minuuttia ennen keikkaa. Meillä oli kaikki ja parhaimmat puujalkavitsit lähti siellä niin kuin pitiikin. Mutta se 5 minuuttia aina eteenpäin niin hiljeni ja sen jälkeen kun tämä porukka kävelee suoraan tänne periaatteellisesti jäykin jaloja käsin, niin sitten pitäisi lähteä vielä soittamaan, niin voin sanoa, että olkoon sanomatta. Pink Floydin musiikissa kaikista haasteellisinta ehkä lyömäsoittimien rumpujen osalta on varmastikin se tietynlainen yksinkertaisuus ja se maagisen pulssin pitäminen. No, mähän soitan tätä pientä kalustoa, mikä tässä on. Tässä nyt osa näkyy näin, puolet on tulossa rekan mukana, ei vaan. Tässä on kaikki, mitä mä soitan. Kilistimet, kolistimet. On mulla pari semmoista, mitä sooloa ne yrittänyt saada. Katsotaan, miten mun käy siellä. Kyllä ne hiostaa mua vähän. Tähän ehkä näyttävyyden takia halusin jotain uutta aspektia ja pitkä on mielessä pyörinyt tällaiset läpinäkyvät akryylirummut. Heti ajattelin tätä projektia siinä vaiheessa. Peltikalusto on tässä sitten jonkin verran. Tämä menisi varmaan yksinkertaisemmallakin kalustolla, mutta taas se näyttävyysaspekti siinä oli mielessä. No, lähdetään tästä näin. Kavereilta lainattuja vanhoja peltejä, pari kappaletta, lehmänkelloja, muovikellot. Peltejä on tässä osa, tähän tulee ensinnäkin räkki vielä. No sitten on näitä tullut aikojen saannosta. Konserttitomia 4 kappaletta, flättirumpu, oktavipaanat, ehkä on tulossa vielä lisää, timpalekset, pari tampuriina meinaa, jos ei toiseen osu, niin toiseen ainakin osuu kuitenkin. No, ehkä on tulossa vielä muutama. Katsotaan nyt, en tiedä, jätetään pientä semmoista. No tässä on perinteinen tollanen miksaus, pieni miksauspöytä, mihin mä otan sitten tuon Yamahan ClickStationin tuon klikin, eli pyritään osa biisestä menee ihan metronomi kanssa tai ainakin osviittaa antamassa lähtöihin ja tällaisia. Niin, no joo, siis näitä, no nämähän tämmösiä, no näitähän nyt kukaan vaan, näitä annetaan sitten yleisölle enemmänkin, näitä ne saa näitä viskoa tänne päin, mutta näitähän on näitä kilistimiä, kolistimia. Yksi asia, mitä en ole saanut soittaa täällä, joutuu paljastamaan ihan, niin joulukello. Sitä ei kuulemma saa soittaa, mutta kaikkea muuta mulla löytyy tuolta. Osa on kotona. Tästä on pitkäkin tarina, mutta voitte miettiä sitä jokainen.
tulee mennä vessahätä hyvinkin pitkälle tämän jälkeen. Silleen. Tulkaa ihmeessä katsomaan. Tämä on erilainen kuin vuonna 2011. Ja osa jäi silloin rannalle ruikuttaa, eivät varanneet lippuja, joissa niin olkaa nyt ajoissa siinä hommassa sitten. Nyt on niin huikea homma tulossa tästä, että mä oon kohta sanomassa, mitä siellä tapahtuu, mutta en mä sano sitä sen enemmän. Se on erittäin huikea. Nyt menee kylmät väreet jo reeneissä, mutta mitä sitten tapahtuu keikalla, niin kyllä.